No niin, hei rakkaat katsojat. Nyt olemme tulleet tänne uimarannalle. Siinä iso Sapsojärvi kuohuu. Aallot siinä liplattavat. Nyt on tullut historiallinen hetki, eli arveli mennä uimaan. Talviturkki. Itse asiassa minä en ole uinut oikeastaan vuosikausi. Mutta nyt on koittanut se aika. Voi olla vähän viileitä vettä. Tosiaan ei ole mikään ihan hirveä hellepäivä, joku 19 ehkä lämmintä ja tuuleskelloa tosiaan aika voimakkaasti. Käy vähän kokeilemassa ja aloitetaan uimakausi tästä. Mulla on tuo Halapis Action kamera, niin katsotaan jos sieltä saa jotain. Onko se vesitiiviske se kotelo. Mutta katsotaan miten äijän käy, niin vähän tunnelmia tuosta ehkä vedestäkin. Maybe, maybe not. Mutta jälkitunnelmat ainakin otetaan. No niin, katsellaan. Hey baby, lähetään uimaan, joo, oh, oh. Täällä on vamme, ei oo muita, no, oh, oh. Hei tänne pois, sun vaatteet jo pois. Hei baby, mennään jo uimaan. Ja kaikki sanoo. Huhhuh. Oli aika kylmää vielä, voin sanoa. Tuntui ainakin. Näin vuosien tauon jälkeen tuo uimishomma. Ja aallokko. Raskasta ja vaikeeta tuo uimin. Tästä se lähtee. Ruvetaan vähän reenaamaan ja silleen. Nyt on lämmin tässä rannalla. Mutta ei mitään tämmönen. Talviturkin heittämispäivitys. Ei muuta kuin rauhaa ja rakkautta. Nähdään seuraavalla videolla ja katellaan. No niin, hei.